No niin, täällähän ollaan viimeistä kertaa Sam Peckinpah hommissa. Elokuvan entiset pertit, tulevat Lambertit, nykyiset elokuvan ekspertit. No niin, eli tänään tosiaan ensimmäisenä, esittelepä siitä Jere. Meillä on heti ensimmäisenä tosiaan vuoden 1972 Steve McQueenin kanssa ensimmäinen yhteistyö Junior Bonner. Kyllä, se on rodeo-elokuva sitten. Filmi, jota en ole kyllä koskaan nähnyt. En voi kyllä kauhean sanoa, että innolla odotan, koska en ole todellakaan mikään rodeo-mies. Mutta sitten on vähän perinteisempää sen jälkeen Peckinpahia perinteisemmin, eli Steve McQueenin ja Ali McCrory tähdittävä Getaway, pakotie sitten. Joo. Samalta vuodelta 1972. Joo, eli sehän just tuossa juteltiin, että niin kun, kyllä 70-luvun alkupää oli Peckinpahin sitä kulta-aikaa. Että... Kyllä, 69 lähti hurjasta joukosta ja aika lailla tasaiseen tahtiin mentiin sinne raivopäihin asti, että käytännössä katsottuna yksi elokuva per vuosi, tänä vuonna 2 ja niin edes poispäin. Sitten siinä olikin taukoa vähän ja sitten tuli vielä viimeinen, tuli toi verinen viikonloppu sitten 80-luvun. Kyllä. 83 tarkalleen ottaen, mutta ei mitään, mennään kattoon kuule sitä sitten Junior Bonner ja pistetään countrymusa soimaan ja Juurikin näin. rodeo-hattu päähän ja let's go! There never was a horse that couldn't be rode. There never was a cowboy that couldn't be throwed. Famous old saying, right? Steve McQueen as Junior Bonner. He has only one problem. The 20th century. Okidoki! Se oli siinä semmonen vilmi ja niin kuin sanottu, niin rodeo-elokuva ja siis tosiaan kertoo tästä, keskilännen Arizona, niin tätä tämmöstä niin kuin rodeo-karnevaalihupia, eli se niille, jotka, siellä saattaa olla muutama, jotka ei niin kuin ymmärrä, mitä rodeossa on sääntöjä, niin en mäkään oikeastaan, eli siis erilaisia lajeja, mitkä liittyy sitten siihen, että ollaan villieläinten tai härkien ja mitä kaikkea, niin se hevosten selässä mahdollisimman pitkään pysytään sen selässä sitten. Joo, siis lyhykäisyydessä rodeo-kisathan on näitä perinteisiä 1800-lukulaisia niin kuin karjapaimen tehtäviä, eli juuri tosiaan hevosen kesyttämistä ja härän selässä pyörimistä ja lehmän lassoamista ja kaikkea lypsämistä ja muuta, eli niin kuin tämmöisiä hyvin perinteisiä karjapaimen temppuja, niistä on vaan tehty sitten tämmöistä vähän niin kuin työstä sirkushupi, niinkin sanoakseni. Kyllä. Joo, ja eihän näitä tämmöisiä rodeosta kertovia elokuvia kyllä ihan kamalan paljon ole. Ei liikaa, ei. Että tää on sikäli niin kuin hyvin outo linto, paitsi Peckinpahin uralla, mutta myös Steve McQueenin uralla ja myös niin kuin outo lintu elokuvanakin. Joo, siis kyllä toki tästä näkee sen, että sekä Pekko että tosiaan McQueen on molemmat olleet vähän niin kuin silleen aiheesta varsinaisen kiinnostuneita ja innostuneita, ja estetiikkahan tässä näyttelee niin kuin todella isoa osaa. Eli tää on juuri semmoista tietynlaista taas kerran vanha ja uusi maailma kohtaavat meininkiä ja pyritään kuvaamaan tämmöistä amerikaanaa niinkin sanotusti, mutta vain tästä yksittäisestä pienemmästä maailmasta, joka tietysti siellä päin maailmaa ei mikään pikkujuttu ole, vaan äärimmäisen iso asia käsittääkseni vielä tänäkin päivänä. Niin kaiketi, joo. Mutta juonihan tässä on seuraava, että Steve McQueen, eli Junior Bonner, saapuu sitten kotikaupunkiinsa oltuaan sitten, oliko se 6 vuotta sitten reissun päällä, eli se on tämmöinen kiertävä rodeo mestari ja sitten hän tulee sattumalta sitten tänne kotikaupunkiin, missä hän joutuu sitten tapaamaan veljensä taas ja isukkiinsa taas ja sitten äiteensä taas. Kyllä, ja Steve McQueen tuo nimenomaan kaupunkiin se, että viimeksi kun hän täällä on ollut, niin hän on ratsastanut tällaisen pahamaineisen Sunshine-nimisen härän selässä rodeossa ja hävinnyt sitten tämän kilpailun. Niin, eli toisin sanoen ei pystynyt olemaan 8 sekuntia siinä tämän selässä sitten. Ja... Kyllä, ja nyt on revanssin paikka, eli sieltä pitkin elokuvaa tulee näitä katkelmia sieltä menneisyydestä, mitenkä se on jäänyt
Kalvimaan todella pahasti tämä tappio. Mutta sitten tässä on kyllä paljon muitakin aineksia kuin tämä kisa, että tosiaan tämä veli, jota näyttelee Jordan Baker, niin hän on sitten myynyt tämän perheen maatilan sitten, tai ostanut sen ja aikoo myydä sen sitten ja aikoo passittaa äiteen asumaan trailer parkkiin ja Kyllä. näin. Ja Isäukolla on näitä niin kuin kullankaivaja, hopeankaivaja, bisneksiä ja projekteja, jotka kaikki tuntuu menneen perseelle yksi toisensa jälkeen. Ja nyt olisi vielä se viimeinen sauma, että no Amerikassa ei onnistunut, mitä jos lähtisi Australiaan ja kultaa kaivamaan. Mutta niin kuin lähinnä niin kuin sen sanotaankin, että you're all sweet talk ja sitten että sweet talk and dreams. Kyllä, juurikin näin. Eli viinaan menevä ukkeli siinä sitten, mutta varsin hauska semmoinen. Kyllä. Ja sitä näyttelee tosiaan toi Robert Preston, joka nyt ei täällä päin maailmaa suurelle yleisölle varmasti kovinkaan tunnettu nimi ole, mutta hyvin pitkän linjan TV-näyttelijä tosiaan ajoiltaansa ja loppumetreillään sitten joku saattaa muistaa Last Starfighter-elokuvasta. Oliko viimeinen elokuva, minkä hän teki aikanaan? Ei sitä kauhean kauan, kun kattelin Last Starfighterin. Ketä se siinä näyttelee? En mä muista enää, siis siitä on luojauksen tietää kuinka kauan aikaa, kun senkin on viimeksi nähnyt, mutta tämä piti luntata tämä tieto siis toisin sanoen. Joo. Sitten tässä nähdään myös Ben Johnson, joka myös oli hurjassa joukossa. Kyllä. Ja oliko se muissa Peckinpahin filmeissä? Ja monessakin, sehän on näitä Peckinpahin Joo, vakkariäjiä kyllä, että se on sitten tämä, joka omistaa tämän Sunshine härän sitten, kyllä. Joka on tämä vitun kova härkä. Ja sitten meillä nähdään myös legendaarinen film noir näyttelijä Aida Lupino nähdään tosiaan Bonnerin äitinä ja Aida Lupinohan teki tämän ohjasi tämän loistavan Bogart film noir High Sierran aikanaan. Aha, okay. Ja tosiaan myös toisesta Bogart-elokuvasta muistan hänet He ajavat öisin. Siinä hän oli näyttelijänä. Okei, joo. Tämä oli mulle aika uusi tuttavuus kyllä, mutta varmasti on nähnyt joitain hänen filmejä kyllä, mutta niin kuin, ei tässä nyt sillain niin kuin, teekö niin kuin, ei tule heti apteekin. Ei olisi tullut kyllä, mutta onneksi on Jere paikalla, joka on elokuvan ekspertti. Kyllä. Mutta tästä kaikesta varmaan, niin kuin, en mä tiedä miten se sinne välittyi sinne kotikatsomuun, mutta ainakaan mun hirveän niin kuin mielenkiinto tätä kohtaa ei kyllä ollut kauhean korkealla kyllä, että niin kuin, vaikka nämä on ihan hyvin kuvattu nämä rodeo-juttuja ja nämä Americana-juttuja, se on selvästi Sam Peckinpahin kädenjälki on näissä tämmöisissä action-kohtauksissa, missä on hidastuksia ja leikkauksia, siis sellainen niin kuin ristiin-rastiin leikkauksia, mikä on ollut Peckinpahin tosiaan se signature-tyyli, niin tässä on paljon sitä hyödynnetty tällainen, mutta oliko se kisa nyt, niin kuin, ei se ollut mun mielestä kauhean niin kuin, mitenkään niin kuin jännittävä tai mitenkään sellainen, ei se mun mielestä ei ollut jännitettä, ehkä se johtuu enimmäkseen siitä, että niin kuin, ei vaan niin kuin kiinnosta. No jos ei ole rodeo-hattu päässä niinkin sanotusti, niin tuskin se kiinnostaa ja sitten se totta kai, kato semmoista asiaa nyt 1,5 tuntia, mikä ei kiinnosta, niin vaikka siis kuinka hyvin se on tehty, niin loppujen lopuksi siinä on koko ajan se tietty tämmönen huhuijakkaa taustalla. Vähän, siis se on tarpeetonta eläinrääkkäystä on kyllä se on vähän toi rodeon tavallaan se voisiko sanoa, että ristiriitaisuus, ikiaikainen ristiriitaisuus. Se on tavallaan työ, mikä on pakko tehdä, jos haluaa näitä eläimiä kesyttää ja muuta vastaavaa. Miksipä ei tekisi sitä samalla showta. Mutta sitten taas vähän tuntuu nimenomaan siltä, että onko tätä nyt vielä näin 200 vuotta myöhemmin pakko vieläkin jatkaa tätä perinnettä? En mä tiedä siis. Niin paljon en karja-alasta tiedä. Niin just joo, ei varmaan me ollaan vähän jäävejä puhua tästä. Enemmän tai vähemmän. Että ei oikein niin kuin, ehkä meidän asia puhua tommosesta, mutta niin kuin, se on suurta hupia jossain päin maailmaa sitten tommonen. Ja olkoon sitten niin, mutta en mä tiedä, siis vaikka kauhean hankala oikein keksiä tästä, jos mitään kauheasti sanottavaa. No siis tosiaan se, että kyllähän tässä niin kuin loppujen lopuksi tässä on tosi hyviä teemoja ja niin edes poispäin. Niin kuin esimerkiksi tämä perhedynamiikka, että Junior Bonner Steve McQueen on tosiaan tämmöinen, niin kuin takakansikin sanoo, että mies, joka on syntynyt 100 vuotta liian myöhään. Että siinä on tosiaan, että kun se elämällä ei ole niin kuin mitään muuta semmoista painopistettä muuta kuin tosiaan vaan tämä niin kuin vapaus niinkin sanotusti ja tehdä mitä haluaa, joka on tietysti niin kuin amerikkalaisen niin kuin
unelman kulminaatio niin kuin tietyssä mittasuhteessa. Joo. Et siinä mielessä siinä on hyvää kommentaaria sen kannalta ja just tosiaan se, että mitenkä niin kuin nämä perheenjäsenet, eli alkoholisoitunut isä ja vieraantunut äiti ja sitten tosiaan bisnesmies veli, niin mitenkä nämä kaikki 4 on radikaalisti erilaisia ja se aiheuttaa nimenomaan tämmöistä pientä clashia sitten heidän maailman näkemyksensä kannalta. Tässä on mielenkiintoisia juttuja, mutta kun nämä ei oikein mikään ei johda mihinkään. Justiin, ja totta kai tässä on myös teemana tämä vanha maailma ja uusi maailma vastakkain. Että siis tietysti Steve McQueen edustaa tätä vanhaa maailmaa ja haluaa jatkaa tätä omaa juttua. Mutta kaiken kaikkiaan niin siis tämmöinen outo lintuelokuva ja hyvin, niin kuin, hyvin marginaaliselle yleisölle tehty elokuva. Että niin, aika lailla. Että tällainen niin kuin suomalainen Pulliainen, niin vaikea kyllä nähdä, että miten tästä saa niin kuin kiksejä sitten. Ellei just tämä amerikaana estetiikka ole just se juttu, mitä hakee, ja mikä on tietysti ihan siistiä, en mä sitä sano, mutta koska se on vähän niin kuin jää ainoaksi semmoiseksi isoksi koukuksi tässä elokuvassa. Tokihan tässä on pekinpahilaisittain, kuten niin kuin sanoit, hidastuksia käytetään tosi hyvin, että kun siinä rodeossa tapahtuu 8 sekunnissa niin paljon eri asioita, niin silloin tämä monikameratekniikka ja hidastukset yhdistettynä siihen leikkaukseen, niin se palvelee sitä aika paljon. Eli se on hyvää kerrontaa ja ylipäätään kuvaus tässä on, me nyt katsottiin tää tämmöiseltä valitettavasti vanhalta pan and scan -kroppaukselta, mutta siitä kyllä näki paikoitellen, että kyllä tässä on oikeasti, jos näkisi oikeassa kuvasuhteessa, niin kuvat olisi tosi hienoja. Siis parhaiten kuvattu rodeo-elokuva, mitä minä olen nähnyt. Ei niitä montaa ole, mutta kyllä, juurikin näin. Tämä menee just se silleen, no vähän sinne kädenlämpöiselle osastolle tietysti. Tietenkin se, että siellä on ne teemat on vahvoina läsnä, näyttelijät on tosi hyviä, kuvaus on tosi hyvää, elokuvan kumminkin nämä niin kuin klassiset keinot on tosi hyviä, niin mä menen semmoiseen turvalliseen 3. Joo. No, mä allekirjoitan kaikki mitä sä sanoit tuossa, mutta sitä en kiistä, etteikö pitkältä tuntunut, vaikka tää ei ole mikään 2 tunnin elokuva. Että 96 minuuttia. Niin, tuntui vähän pitkältä ja on sillä lailla, että okei, siis ilman, että me tehtäisiin tätä ohjelmaa, niin en mä varmaan olisi katsonut tätä. Että no okei, ehkä sen takia, että mä voin sanoa, että mä oon nähnyt kaikki Sam Peckinpahin elokuvat. Kyllä. Mutta siis jos taas vaikka joku Jim Johnson ohjaus, niin en olisi katsonut. Random Möllin ohjaama, niin en olisi katsonut. Tuskinpa. 2 tähteä. Mutta sitten onkin viimeinen Sam Peckinpah, tai siis ei viimeinen, mutta meidän ohjelmassamme viimeinen Sam Peckinpah, ja se on tietysti kenties eikä hurjan joukon ohella kaikkein tunnetuin Sam Peckinpah-elokuva. Niin näin melkein väittämään. Niin. Tämähän oli aikanaan niin kuin Hollywoodissakin iso asia tämä elokuva. Kyllä. Ja voisiko sanoa niin, että periaatteessa ainoa Sam Peckinpah niin kuin mainstream-elokuva. No teoriassa joo. Että siis tosiaan, no ehkä joku Majuri Dundee pääsee jollakin taholla lähelle, mutta sekin ei samalla tavalla. Ei samalla tavalla. Mutta tästä on miljoona vuotta, kun on kattonut tämän, joten nyt mennään katsomaan tämä. Ja Shit. no niin, viimeinen Peckinpah-seikkailu on saatu sitten katseltua ja otetaan tähän tää paljon hienompi VHS, kun semmonenkin sattuu olemaan. Muuten näkyy olevan kirppikseltä 3 euroa on tässä hintalappu. Että ei huono löytö kyllä. Steve McQueen ja Ali MacGraw esittää sitten avioparia tässä, joka sitten Steve McQueen autetaan ulos vankilasta hieman kyseenalaisin keinoin. Ei ole pako kyseessä, mutta siis semmonen vilunki peli siinä selvästi. Eli tää Baylon Baylis, niin, joka on semmonen iso pamppu siellä, niin jotenkin on saanut voideltua sitten. Oliko se nyt joku kuvernööri tai muu joku vastaava tai tämmöinen, sitä ei suoraan sanota, mutta
Mutta tosiaan just tämä, että velipoika istuu ison pankin hallituksessa pomona ja tosiaan connectioneita löytyy kyllä ympäri osavaltiota ja tosiaan tämä, että niin kuin hänkin asian ilmaisee yhdessä kohtauksessa, että sen verran isojen poikien kanssa oot pelaamassa, että hän pystyy järjestämään sut noin helposti ihan mistä tahansa vankilasta pihalle, niin se kertoo jotain siitä, että ei ihan pikkupoika ole kyseessä. Ei todellakaan, eli sen takia on saatu Steve McQueen sieltä sitten McCoy pihalle vankilasta, että halutaan, että se tekee pankkiryöstön ja siinä ohella sitten vähän niin kuin tämä on periaatteessa lavastus siihen, että se on kavaltanut sieltä samasta pankista rahaa. Kyllä, sitten. juurikin näin, että saaliksi lähtee puoli miltsiä, mutta radio ilmoittaa, että mitä 7.50 olisi niin tosiaan hävinnyt sieltä ja sitten käy ilmi, että no me nyt ehkä otettiin se aikaisemmin sieltä pois, että tämä oli vähän tämmöinen savunverho ja tälleensä. Sitten siinä meinaa tulla vähän semmoinen double crossi, että Ali McGraw on vehdannut sitten tätä Bayleysin kanssa, mutta ei kuitenkaan. Ali McGraw on silti uskollinen aviomiehelle ja ampuukin sitten tämän Bayleysin ja sitten siitä lähtee sitten periaatteessa tämä pakotie. Ja tästä unohdettiin mainita kokonaan tämä siis Al Letierin esittämä tämä Rudy Butler. Jota Steve McQueen sitten ampuu siinä keikan yhteydessä, mutta se ei kuolekaan, vaan sekin sitten omalla tahollaan lähtee sitten tämä pariskunnan perhe. Tämä on juuri tämmöistä niin kuin, petosten verkostoa siinä suhteessa, että paperilla niin kuin, tämä keikan pitäisi olla helppo kuin mikä siinä suhteessa, että okei, että me järjestetään tämä, sinä toteutat sen ja tässä on sulle apujoukot mukaan ja sitten yhtäkkiä rupeakin porukka niin kuin pettämään toisiaan oikealta ja vasemmalta, kunnes sitten lopputulemana on kasa ruumiita ja nyt tarvii lähteä sitten rahojen kanssa haneen ja lujaa ennen kuin porukka pääsee jäljille. Joo, eli kyseessähän on siis varsin simppeli juoni kuitenkin ja siis tämmöinen vähän niin kuin road movie tässä on kyseessä. Vähän eli hyvin erilainen elokuva kuin Peckinpahin elokuvat yleensä. Siis sillä on paljon enemmän ehkä niinku semmoinen sen ajan niinku toimintaelokuvaa muistuttava juonikuvio. Ja siis niinku tästä puuttuu kaikki tämmöiset, en ehkä välttämättä puutu kaikki, mutta tässä on selkeästi paljon vähemmän tämmöisiä niinku Peckinpah-elokuvilla ominaisuuksia, nyansseja ja siis tämmöisestä, mitä se yleensä tykkää kertoa justiin tää uusi vastaan vanha ja tämmöiset, mutta ne on siivottu tästä niinku periaatteessa tämmöisen virtaviivaisen niinku toimintaelokuvakuvaston edeltä. Kyllä. Ja eikä se nyt mikään huono. Itse asiassa vaihtelu virkistää. Vaihtelu virkistää kyllä ja siis tämähän ei vissiin ollut Peckinpahin mikään oma projekti, vaan hänet palkattiin tähän sitten tekemään tämä elokuva sitten. Vähän tämmönen Gun for Hire-keikka, niin. Että tosiaan perustuu Jim Thompsonin romaaniin ja tosiaan mistä sitten tuolloin vielä suhteellisen tuntematon Walter Hill kynäili sitten käsikirjoituksen. Aivan. Ja tosiaan olihan tämä nyt niinku selkeästi jollakin tavalla tämmöinen Steve McQueen show niinkin sanotusti ja on ilmiselvästi halunnut sitten Peckinpahin siihen mukaan tosiaan, kun samana vuonna on yhteistyö ilmeisesti sujunut ihan hyvin ja heillähän historiasta löytyy myös yksi yhteistyö, mikä jäi sitten vähän vajaavaiseksi, tämä Steve McQueenin elokuva Cincinnati Kid. Ai jaa. Niin joo, siis Peckinpahin sai sitä kenkää. Kyllä, joo, se oliko se 65 vai milloinka sitä tehtiin ja viikon verran Pekko siellä sitten hyppi pomona, kunnes sitten tosiaan tuotantoyhtiö tuli siihen tulokseen, että nyt sun ideat menee vähän liian korkealentoisiksi, että ei muuta kuin hanee siitä ja Norman Jevison tilalle sitten. Joo. Mutta ilmeisesti kuitenkin on äijillä ollut, siis niin kuin Stevellä ja Samilla on yhteistyö pelannut kuitenkin, että ne on muistanut vielä toisensa sitten niin kuin tässä ja sitten samana vuonna. En vaikea kyllä sanota, kumpi näistä niin kuin tuli ensin. Niin tämä on tullut ensin. Joo. Et se on tosiaan samana vuonna molemmat ilmestyneet, että kumpi on sitten aloitettu kuvaamaan, paha mennä sanomaan, mutta väittäisin aika kovalla pieteetillä, että hyvin suurella todennäköisyydellä tämän tuotanto on aloitettu ensin, koska tämä on niin paljon isompi elokuva. Niin, voi olla kyllä. Että, voisiko se olla joku semmoinen, että ehkä Peckinpah on enemmän halunnut ehkä tehdä tämän Bonnerin sitten. En tiedä. Se vaikuttaa kumminkin teemojensa ja kaikkensa. Nimenomaan selkeästi enemmän Peckinpah-elokuvaa siinä suhteessa, että kävisi järkeä. Se nyt tietysti, sen verran voidaan hypätä vähän eteenpäin, että kyllähän Pakotia aika paljon parempi elokuva on. On, kiistatta kyllä. Ja ainakin enemmän, mikä on kiistatta kyllä meikäläisen mieleen kyllä paljon enemmän kuin sitten taas Junior Bonner, koska tämä on sitä, mitä itseensä, tai juuri sitä,
mitä minä tykkään katsoa, jännitystä, toimintaa ja siis toimintakohtaukset tässä, niin nehän on aika hyvin, tosi solideja, että On. vaikka tämä oli PG-elokuva, mikä tässä julisteessakin mainitaan, niin siitä huolimatta niin nykymittapuulla tämä olisi kyllä selkeästi R-rated elokuva. Ihan selvästi. Meillä on kumminkin niinku lievää alasta, mutta tiukkaa väkivaltaa, veri lentää ja on semmoinen millinihilismiäkin mukana touhussa ja tällaisen. Ja puhumattakaan sitten just tästä, että kun nämä hahmot on loppukädessä, vaikka ne on elokuvasankareita ja niin edes poispäin, niin aika moraalittomia ihmisiä loppupeleissä. Joo, mutta ei tietenkään mitään verrattuna sitten jokin Straw Dogsiin tai Rautaristiin tai Wild Bunchiin. Siinä mielessä ollaan siinä suhteessa kaukana Peckinpah territoriosta, että ihan niin tiukaksi ei meininki mene. Mä tykkään nimenomaan tästä Alletieri-hahmosta, Rudysta, joka sitten ottaa vähän niinku kidnappaa sen avioparin, toisen avioparin ja sitten siinä tulee hassusti se... Maailman vitu omituisin Tukholma-syndrooma, niin tapahtuu ihan tosta noin. Joo, se vaimo on sitten niinku ihan lääpälleen tähän Rudyin ja sitten lopulta se tilanne raukeaa sinne, että tämä aviomies hirttäytyy ilman mitään seremonioita, se unohdetaan koko hahmo siitä sitten. Ja se ei tunnu vaimoakaan hirveästi haittaa. Se on ilmiselvästi siinä on jonkunlainen tämmöinen historia taustalla, että vaimo ei ole ilmeisen tyytyväinen tämän eläinlääkärin aviomiehensä kanssa elämään, koska heti kun tulee tämmöinen jännittävä, vaarallinen mies kuvioihin, niin se on saman tien läpällä ja lähtee sen kelkkaan. Ja tosiaan se, että siinä tulee vielä näitä kohtauksia, kun ne kulkee pitkin Texasia etsiskellen Doc McCoyta ja vaimoa, niin tämmöisiä kohtauksia, missä tosiaan Alletieri kirjaimellisesti pahoin pitelee molempia näitä ja ahdistelee ja on uhkaava ja väkivaltainen. Tyyli jossakin vaiheessa sitoo tämän aviomiehen tuoliin ja pakottaa sen katsomaan, kun se paneskelee sen muijansa kanssa. Näin ainakin annetaan selvästi ymmärtää. Hyvin selvästi. Joo, ja kyllä. Tosiaan ei mitään. Naista ei tunnu ihan hirveästi haittaavan tämä touhu ja se on aika jännää. Oliko Alletieri jossain noista kummiselissä? Eikö se ole ykkösessä? Solotso, joo, kyllä. Ja sit mä muistan sen tosta Bronsonin tosta Mr. Majesticissa taisi olla. Raakaa peliä. Kyllä, että sekin, tuttu niin kuin 70-luvun kundi kyllä tämä, että se oli ilo nähdä se. Ja onhan tässä sitten taas Slim Pickens on hieno 5 minuutin vierailija tässä ja Bo Svensson ja Bo Hopkins. Bo Hopkins sitten on kanssa siitä, aika lyhyt rooli silläkin on kyllä. Kyllä. Ja Ben Johnson näyttelee juuri tätä Benionia, tätä pääpamppua. Joo. Että kyllä tässä on niinku sellainen niinku päällisin puolinen on Peckinpah aine kasassa, mutta siitä huolimatta niin Peckinpahia ehkä tällainen niin mainstreaminä, no jos niin voi sanoa, mutta niinku millään, joo. Ja ehkäpä semmonen elokuva, että jos sinä juuri siellä, joka olet katsonut tämän hienon Peckinpah-maratonin, en tiedä siitä, tämä muuten kesti meillä puoli vuotta. About puoli vuotta. Joo, ei me tietenkään joka päivä katsottu Peckinpahin, mutta kuitenkin sinä siellä, jos olet jotain ottanut onkeensa, saanut toivottavasti vinkkejä tästä, niin tämä ehkä olisi tämä Getaway semmoinen elokuva, joka... Tästä on hyvä aloittaa. Jos tämä on helpoin. Tämä on niinku se suvereenisti helpoin. Juu, eli jos on Peckinpahin mentävä aukko yleissivistyksessä, niin tästä on hyvä aloittaa. Tai jos jollain sulla tutulla on, niin aloittakaa vaikka tästä Getawaysta ja sitten siitä voi siirtyä sitten vaikka siihen hurjaan joukkoon ja Rautaristiin ja pikkuhiljaa antaa pakaan syventyä niinkin sanoakseni. Straw Dogs. Voi olla ehkä koettelemus kaikille, mutta kuitenkin, että joo, en mä tiedä, että kyllä mä annan, siis tää on solidi, mun mielestä 4 tähden elokuva kyllä. Mä vien sinne 4,5 ihan sillä, että tosiaan mä lasken tämän ehdottomasti niin kuin Peckinpahin mestariteoskategoriaa niin kuin siinä mielessä. Ehkä se puolikas tulee just pois siitä, että kun tää ei ole henkilökohtainen projekti silleen, siitä puuttuu semmoinen tietty samanlainen niin kuin vimma, mitä on näissä edellä mainituissa elokuvissa ja tälleensä, että siinä on koko ajan, joka ikinen kuva on niin millin tarkkaan mietitty, että ilman tätä tämä elokuva ei toimi ja niin edes poispäin. Tässä ei ole ehkä sitä puolta, mutta se ei silti poista sitä faktaa, että tämä on aivan äärimmäisen hyvin tehty. Aivan, ja siis jos joka ikinen tämmöinen Gun for Hire -keikka olisi tällä tasolla tehty, niin
elokuvamaailmassa paljon parempi paikka. Niin ja siis se justi, että niin kun, vaikka tämä ei ole ollut niin kuin Peckinpahille varmaan se henkilökohtainen, niin siis siitä huolimatta hän on hyvin ammattitaitoinen elokuvaohjaaja ja Kyllä. harmi, että tosiaan sitten viinapiru ja huumepiru vei hänet sitten mukanaan, että Tämähän on kuuluisesti se ensimmäinen elokuva, missä Niin. homma rupesi menemään sille pisteelle asti, että rupesi ulkopuolisesti sanomaan Pekolle, että nyt alkaa viinanjuonti menemään vähän liian pitkälle, että ei mitään niin kuin kaoottista tapahtunut käsittääkseni tämän kuvauksessa, mutta just tämä, että siinä niin kuin selkeästi oli tuhon merkit ilmassa ja niin kuin sitä tiedetään, niin tulevissa elokuvissa se homma vaan sitten perkelöityi sitä enemmän. että ilman tätä niin varmasti Peckinpahin olisi ollut vielä ainakin 20 vuotta siis sellaista aktiivista uraa aikana, jos se olisi pystynyt tosiaan pitää sen niin kuin ehkä jotenkin kontrollissa. Homman hallussa, Niin, kyllä. mutta ei se mitään, hei näihin on tyytyminen ja se on todella paljon. Se on todella paljon, eli hienoja klassikoita ollaan tässäkin Vilmi-sikermässä sitten katsottu, että ei mitään, kiitoksia Jere tästä hienosta Peckinpah-seikkailusta, jonka jaoit kanssani Kiitoksia sitten. Että- itsellesi Joo. ja kiitoksia teille. Kiitoksia teille, jotka ovat meidän kanssa jaksaneet katsoa sitten nämä kaikki Peckinpahit. Ja seuraavaksi otetaan sitten varmaankin tuohon Halloweeniin sitten semmonen pieni klassikko kauhupläjäys sitten. Jotain semmoista olisi ehkä niinku Kyllä, aistittavissa. kyllä. Tulee taas pyöreitä vuosia eräälläkin setillä vastaan. Näin on, ja semmonen, millä on sitten jatko-osia ja mielenkiintoisia elokuvia. Nämä Kyllä. kaikki kyllä Sekä sitten. hyvässä että pahassa. Kyllä, että näillä puheilla sitten minä toivotan silloin oikein hyvää päivän jatkoa ja tilaa kanava ja paina tykkää. Ja jos tulee aina jotain kommentteja, niin ei tähän siihen kommenttikenttään sitten kuule viestiä. Ui, Peckinpah! Kovaa settiä. No, kyllä. Alright. No niin.